Me haluttaisiin tänne semmoinen kesäduunari, joka olisi innostunut, energinen ja osaisi esimerkiksi tehdä videota siitä, että mitä se näkee täällä, mitä ihmiset tekee. Nyt me ollaan Kortesmäen lavasteessa ja niin kuin näkyy, täällä on hyvin erilaisia tuotantoja ja näihin voisi päästä katselemaan vähän ja varmaan tekemään yhtä ja toista pientä kantohommaa, johdonvetoa, mitä tahansa semmoista, mistä tarvitaan apua. Niin, tässä onkin tällainen herkullinen sämpylä, tuore sämpylä, joka on kyllä rehellisesti sanottuna tehty tämmöisestä polyuretaani vai mikä liian tämä ainesosa. Aika herkullisen näköinen. Leivonnaisia. Festareille. Täällä on rekvisiitan kuppivarasto ja siis sehän on todella tärkeää, että oikeanlaiseen paikkaan menee oikeanlainen muki. Drinkitkin on hieman niin kuin tällaisia outoja. Jotain hyytelyä. Tässä on taas päällä tällainen lasi, ettei tää tule ulos täältä. Hei hei!